Ja oikein paljon tervetuloa Last of Us Palvelun parin osaan 26, jossa viime kerralla Joelille tapahtui erittäin brutaalin näköinen onnettomuus. Ja tässä tai niinku, ja käymme sitten, tulemme talveen ja sitten Ellien kanssa oltiin etsimässä ruokaa. Ja tavattiin tämmöinen David-henkilö ja Davidin kanssa, tai Davidille oli yksi kaveri ja sitten yritettiin sopia vaihtokauppaa, että Davidin kaveri hakee meille lääkkeitä ja sitten me annettaisiin sen jälkeen sitten noille se tommosen peura, mikä me metsästettiin tuossa noin, että semmoista. Ja tässä on sitten pitää vähän sniikkaa näitten klikkereiden kanssa täällä näin. No se meni sinne, kun kaikki sen kuuli. Kuuli parit teistä. Meillä onkin knife, joka on eri kuin shivi, niin se tarkoittaa, että pystytään tappamaan noita niinku knifeilla. Pysyis mä nyt ihan hiljaa tässä. Hyvä, me pois vaan. Hyvä. Toimaa vähän, pysyis mä niinku vaan tappamaan ton niinku seti knifeilla, siellä on tosi hiljaa ja luotettavasti. Noin! Hieno, kuulis kukaan? Kuuli! Kokeillaan on käyttää meidän tätä jouskaria, kun me aloitetaan tosiaan tämmönen asetilanne, niin... kokeillaan tällä, koska tää on niinku äänetön tappo, niin kokeillaan, että miten tällä sujuis. Miten tällä sujuis niinku... noitten tappaminen. Se saattais voida sujua ehkä hyvin, mutta en nyt ihan sitä varmasti saa sanoa. Jos sä pysyt siinä paikallas, niin sit voidaan niinku... Noin! Se meni sinne. Noin! Ja syytä, joo, hyvä! Sitten saat siellä. Te ette onneksi kuule mua, kun mä vaan täällä ammuskelen teitä. Moikka, moi! Mä katson nyt kaikki mun nämä tuolla noin niinku täällä oikein kivaisesti. Noin! No vitsi teitä! Hemmetti! Noin kiva, siitä osus. Sitten sä nyt menet jonnekin pois. Noin perhana. Ja nyt ihan mitenkään kovin hyvin toi sujunut. Tää pistää niin paljon ääntä, niin mä nyt ehkä siitä ihan uskalla. Teet on kyllä vaan kolme toisaalta siellä. Niin se ehkä vähän auttaa. Mutta sä oot tulossa sieltä. Kuuleksää mut? Kuulet! Mennä äkkiä pois, koska ne muuten kuulee. Kuuleeko sä mut täältä näin vai? Ja nyt on... Onko se Davidki siellä? Ehkä se on. Okei, mut nyt ne varmaan ainakaan tiedä, missä mä oon. Ne yrittää tätä vähän niinku tulla tupsutella, mut katsotaan, kuuleeko sä mut vaan miksi ohi. Kuulet! Heippa. Mennä sinne alle. Hyvä. Sitten tuli siellä alasta meidän pyssy. Ja nyt ihan sniikkaaminen onnistui ihan niinku Strömsössä, mutta... Toivottavasti se meni nyt ihan hyvin. Mä nyt yritän ehkä, että jos mä pystyisin niin menemään, että sä jäisit henkin. Se voisi ehkä olla ihan hyvä. Mitäs kautta sä menet? Meneekö sä sinne? Vaatuuko tänne? Sä ehkä saatut kuulla mut. Meillä onkin jousia. Onko ne kaikki tippunut tänne? On ehkä. Moikka moi. Pom, heppa! Mä oon noin mun... Eikun ne sinulle vai vissi yks. Okei, ei se on ihan niinku maailman parhaiten, mutta... Mutta jos selvitti nyt ainakin hengissä, niin se on pääasia. Se on pääasia, että meillä on täällä paljon tiiliä. Ai niin, me oltais ottu tuon viimeisen kohdan hitti toi tiili pois. Noh, nyt kävi sitten näin. Ihan sama josta yhdestä panoksesta. Ei semmoista mua haittaa. Täällä on mennyt pulliakin. Pystyks mä... Voiks sä tämmönen vaan... Täällä on joku tällainenkin reitti. Okei, no kun en minä tiennyt, että täällä on tämmösiä reittejä. Vois mutta käyttää tässä taskulampukin. Mä oon unohtanut semmonenkin olemassa. Okei, täällä ei nyt varmaan mitään hirveet kerättävää oo. Mä en tiedä, että kuuluuks meidän Ellin kanssa hirveesti niinku keräillä mitään asioita, kun... Moikka! There you are. Joo, minä tulen sinun mukasi. Minä luotan sinun täysin. No, mä kyllä oikeesti. Oletko sinä ystävä?
Minä menen päästä sinne ylös. That ladder could work. Kyllä. Pystytkö sä boostaa mut sinne ylös niinku Joel boostailee mua vai pitääks mun nyt niinku löytää reitti sulle? Varmaankin, varmaankin. Jos me siitä pääsemme siitä hienosti. Jee, mut se meni tänne. Mistä tänne taas on tullut lisää tänne? Onks tää nyt niinku samaa paikkaa? Niinku on tää eri paikka, koska... Okei. Okay. Poppara poppara poppapa, heippa hei. Kelaas tällaista, että jos mä stunnaan sen niinku tällä. Ja sit mä käytän mun knifea. Niinku... Huoppaa! Ja sitten... Huoppaa! Yeah! Näin ne hommat hoituu mun, niitä tulee lisää, niitä tulee lisää, niitä tulee lisää, niitä tulee lisää. Niitä tulee lisää, niitä tulee lisää, tulee lisää. Tulee lisää. Mä en pysty käyttämään knifea, okei, okay, se on vaan ilmeisesti sneak-weaponi sitten. Okei, meidän pitää pakko varmaan pussut sit siitä pois. Moikka! Onneksi te kuolette helposti ykkösellä. Okei, okei, no niitä oli sit vähän kaksi teillä, mut saa anna mulle uuden panoksen, mikä on oikein hyvää. Oikein hyvää. Oikein hyvää. Ja me lupaa suplaita, jes! Suplaita, jes! Mitä pystyn tekemään? Ei pysty tekemään mitään. Mitä pysty tekemään? No niin, no shivee tottakai nyt pysty tekemään, koska... Täällä on tää knife, niin se ei tarvi shivee tämä. Meidän tyttönen. Miten päästä sinne ylös? Pitääks me oikeesti mennä tonne alas? On tuota ylös päästä, kyllä kiitos. Ylhäällä meille on ne portaat, mistä päästään ne ylös. Ylhäällä on ne portaat, mistä päästään ylös, kyllä. Hyvin taas osaan selittää. Mutta niinku, meneekö mä nyt niinku ympyrää vai onko se niinku nyt uusi paikka? Koska mä en nyt niinku tiedä. Mä en nyt niinku tiedä, kun mistä noi ihme klikkarit sit tonne yhtäkkiä vaan tupsutteli, jos se olisi niinku sama. Mut niinku... kun siis niinku tonne ylös meidän pitää päästä menemään, mut pystymme tästä menemään ylös en. Ja sit tota... Täältä mä en nyt mitenkään sellain sopivasti taida päästä sellain, mut niinku mihin tuossa toi toinen catwalkki menee jonnekin tänne. Ja sit se niinku ihme tommonen catwalkki tota... Tollainen niinku verkosto on. No täältä varmasti päästään, okei. Okay. Ja no, ehkä tää on eri paikka. Vaikaks me nyt tultu? Okei, okay, mä oon tosu ympärä, okei, okay, eikä sinne ei sit pitänytkään mennä. Hintti, kerro minulle! Okei, okay, hienoa. Sinne meidän pitää mennä. Selvä. Tossa on vähän lisää suplaita. Jee, yeah, mikä toi on toi? Tuonne tommonen... Tarkoitus muodon craft. Okei, okay, tuonne craftin merkki on tuollainen niinku... Tuollainen frenchi tonne. Reunaan tosta asepyörän vieressä, niin pistän tälle niin tottakai. Että pystyn sit hiilaamaan itse, mä en tiedä, että olisiko se ollut paras, mutta... Että olisiko mulla ollut mieluummin kannattanut, mutta... Nyt Davidista tulee uusi Joel! Jee, hyvä David, sä oot melkein yhtä hyvä kuin Joel. Onko, mitä täältä löytyy? Siinä kimalteli jotain. Tiili. Jes, pystyn houkuttelemaan. Houkutteleminen on aina mukavaa. Mutta onks tää mitään muut järkevää? Ei. Onks niin klikkerinyt taas? Mä niitä täällä ylhäälläkin. Okei. Mä ajattelin, onks niin taas tuonne alas jonkin respawnannut tai jotain. Mä en tiedä, onks niitä enemmän kuin vaan toi. Me voidaan heittää tänne tätä päin ja sit stunnata se. Uaaaaa! Ja... Boom! Mä sit se yksi tiili oli tuolla. Takana päin mennyt vähän. Kaunoksi, että oli joku toinen klikkeri vielä. Tää sut siitä. Onks niitä enempää? Tuo yksi vaan ei. Tää on, mä tykkään tästä kyllä, että, niinku, että tää on tän puukko, niin pystyy saattiin ykkösellä. Tai että ei tarvi huolehtia niistä shivin kestävyyksistä. Firefly blem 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 blendandi. Mikä nimi sulla on? Travis Christoph. Okei, hienoa. Halusin sen tietää. Siitä saadaan paljon kaikkea hyvää taas, räjähdyksiä, saadaan siitä, näin. Mitä voimme tehdä? Voimme tehdä molotovin ja... Sitten voimme tehdä naulapommin, haluan tehdä sutta ainakin. Ja tota... tehdään nyt yksi molotovikin, on sitten sellainen tuolla sitten mulla varastossa. Mut mennään tota tällä aseella nyt kuitenkin toistaiseksi. Nyt voidaan heittää Davidille nämä. Oli hyvä! Alright.
Here you go. Oh. All right, look out. Mä saatan sen sinne, okei. Okay. Mä tuun sun mukaan alas. Näin ei onneksi jalka murtuunut. Ja kiipeen sun perässä. Yes, et tappanut mua tossa vielä, kun nosti ylös. Mä kuulin jotain ääniä, mutta en oo... Kuulen. Kyllä, David, johtaa minut pois. Ole minun turvanani. No eikä! Minä haluan Kirrolle minun parasta. Full, okei, se on tiili vaan siinä. Siinä on kun hissi juttu, mutta varmaan tänne pitää mennä. Tikki, kerätään. Oi, pistoliammuksia, yes! Saatiin uusi pyssy. Uusi pyssy, missä on meille ammuksia. En tiedä, vaikea puhua, kun jännittää, että me kaikille tulee sieltä jotenkin juteltaa vaan. Jeez. Looks like someone already fought those things and lost. Oh, Lord. I've been looking for these boys. Doesn't matter. Grab the gear. I'm gonna look for an exit. Okei, ja sit siellä on lisää nuolia, se on hyvä, pystytään niitäkin tuhlaamaan sit taas. Ja paljon juttuja, pystytään taas craftaamaan. Mutta en tiedä, haluanko craftaa, että onks siinä molotovi? On. Elikkä sit mä voin tehdä tästä vielä itselleni uuden tämän. Ja sit voimme tehdä myös noin metron kolme jo. We hold our ground. Is there any other choice? Okei, okay, älkää hold our ground or die. Selvä, olen valmiina. Valmiin pitämään minun puolioni. Get ready. Mistä sinne, okei. Okay. Hello there. Sitten tässä vähän pommia sinne. Hoidas David. Hoidas David. Hyvä. Mä oon nyt ihan nukkumassa. Mistä nyt tulee? Tuleeko se vaan tuolta? Ilmeisesti. Hello, Mr. Clicker! Boom! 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 Left? Mitä sanoo left? Ah, hello! Moi! Noin sitten... Moi! Mistä nyt sitten tulee? Tuleeko sinne? Sieltä tulee herra! Hoida se David se puoli, mä otan tän puolen. Noin! On left! Siinä, okei. Okay. Moi! Älä sä kiusa Davidia kuule. Don't you dare bully David. David ei ole tehnyt sulle mitään pahaa. Where next? Meillä on yksi naulapommi vielä. On tosta craft attack. Behind you, yes. Behind you tarkoitti tota. Okei. Okay. Boom! Heppa! Healthy, hiila. Mutta kun ei Sieltä tuli, missä sä oot? Eikö hetkinen, mä oikein, okay, no sieltä tuli ainakin. Pum! Hieno. Okei. Moikka, mä oon taas kuolleena. Puru, missä on klikkeri? Siellä on klikkereita. Mä nyt menen vähän Ota pyssy. Mennä sedän siihen. Noin. Se varmaan toivottavasti räjähtää siihen. Ei räjähdä! Herra jumala. Hello Mr. Plotter taas.
Minulla on sulle tällainen yllätys. Siitä ota tyttö! Mä en tiedä mistä toi nimi tuli sille, mutta ei se mitään asioita ollut lisää noita muitakin tyyppejä. Okei, se on mukava tietää, että teitäkin täältä vielä tulla tupsuttelee. Niinkö sieltä tullaan oikein hienosti. Ja sit se tulee meidän ystävämme Plotter, heitä se tämä sinne, niin wuppadi. Ja sit sä jätät sen sinne päin. Boom! Okei. Mun loppu panokset. Heitäks sä mulle lisää? Se kuoli, Plotter kuoli. Yeah. You know, I think we did it. Like we killed all of them? Oh, don't sound so disappointed. More like disbelief. Okei. Mihin se meni? Menikö se tänne? Meni se tänne. Okei, hyvä. Miina tulee sinne mukaasi. Se oli peloittavaa. Mitä sinä? Listen. No infected. What'd I tell you? All right. Let's head on back. Check on that buck of ours. Well, you handled yourself pretty nice back there. I'd say we make a pretty good team. We got lucky. Lucky? No. No such thing as luck. Now, you see, I believe that everything happens for a reason. Sure. Well, I do. And I can prove it to you. Now, this winter, that's been especially cruel. A few weeks back, I sent a group of men out to a nearby town to look for food. Only a few came back. They said that the others had been slaughtered by a crazy man. And get this, he's a crazy man traveling. A little girl. You see, everything happens for a reason. Don't get upset. It's not your fault. I'm just a kid. James, lower the gun. No way, David. I'm not gonna let her go. Lower the gun. Give her the medicine. The others won't be happy about this. Yeah, well, that's not your concern. Move the fuck out of the way. You won't survive long out there. I can't protect you. Oh, thanks. Get out of here. Joel? Oh. I only managed to get a little bit of food. But I did get this. Move your arm.
Here we go. Sorry. Hold on. That's it. You're gonna make it. Draw them away from here. I'll come back for you. Onks David nyt niinku, se oli vähän pettymys, jos David ei halunnut että se ampuu meidän, niin se oli ehkä ihan hyvä, mutta tota silti ei ole, se oli tämä porukka, ketä me tapettiin siellä sairaalassa tai mikä laboratorio olikaan. Juoksetaan paljon karkuun paljon, tulkoon mun kyytiin ja mennä sinä pois siitä ampumasta. Sinua en halua, mutta nyt minä haluan kyllä mennä. Minne mennään suoraan eteenpäin. Ja mennään tänne suuntaan, hyvä. Sitten mä nyt viitti riskerata sitä, että mä hyppään ton puun yli, koska se ei oo välillä toiminut noin ihan sama. Siinä on tämmönen yksi paikka, mihin ois voinut miten nyt mennä tosta voinut oikaisemaan, mutta kyllä mä tästäkin selvitän ihan yhtä hyvin sinne kuin autokin. Moi, sinä siitä niin, että ammu mua. Mä tuun sun päältä muuten. Koppetikoppetikoppetikoppetikoppetikoppetikoppeti, jos... Ette ammu sitä, mikä tän nimi nyt olikaan, mä en muista enää, joku siellä alkaa. Mitä? Oi ei, mulla ei ole aikaa, nyt mun pitää mennä karkuun. Sinne talon. Ota sitä kaikki. Otatko sä sen sen? Okei, sit tota, mistä me päästään pois? Täältä me päästään pois. Jousia. Mutta tota, okei, mennään eteenpäin vaan karkuun. Nyt on siellä. Okei, tää onkin siinä kohta, että me ei tarvinnut just karkuun. Mä oon sitten takas sinne taloon kattoon, onko siellä meille suplaita. Joku näki mut, mutta ehkä nähnytkään. Minkä asen minä otan? Minä valitsen sinut! Sieltä on tulossa... Moi! Mikä ilmaisku! Okei, missä se toinen on? Sä oot siellä, tuutko sä tarkkailemaan tota, mitä tuolla on tapahtunut? Eikä mun selusta kukaan tulossa? Hyvä. Hyvä, nyt sä näet sen. Et sä nyt mua täältä vielä nää. Noin, ja sitten... Boom! Ai, joku näki mut. Sinä näet mut. Okei. Pommi! Okei. Sit sä oot siellä. Sinä olet siellä, mutta minä sinut ammun, kun sinä näytät kasvosi.
Show me your face. Etana, etana, näytä kasvot. Onko huomenna pouta? On. On, on, on. Okei, onks näyt vielä lisää näitä kavereita täällä jossain? Ehkä, ehkä, mutta musta tuntuu, että me etsitään kavereita lisää ensi kerralla. Tulkaa mukaan silloin, kun katsotaan, että saimmeko me houkuteltua ne pois Joonin luota. Ja miten me päästään itse takaisin joudelluksi, koska meidän helvoiden kuoli, no! Mutta tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatkamme, ja siihen asti se on moi moi!